No, aivan loistava kyllä, että tuli tänne pitkän reisun jälkeen. Heräsin aikaisin aamulla ja oli vähän, ei oikeasti tiennyt, mitä odotin meidän edessä, mutta tuli tänne ja tämä on ihan uskomaton nämä fasiliteet, mitä meillä on käytössä tällä hetkellä. Täällä ja ensimmäinen treeni alle ja voitomaali tehty. Ei voi mennä parempaa. Tää on niinku futis, niinku jalkapallon nurmi, se on niinku vähän tiukempi yhdistetty ja se on ihan loistava ja kaikilla on kunnon niinku intohimo päällä, kun me pääsee tähän. Ne laitoi vähän sprinklerit päällä 15 minuuttia ennen kuin me mentiin kentään ja se on pieni kosteus, kyllä se tekee ja se oli ihan loistava. Se huomaa joka jätkästä, että kaikki jätket on niitä, vaikka ne oli aika väsyneitä, ne on aivan fiiliksissä nyt katsotaan. Niin. Niin, kuitenkin neljältä meillä oli aamupala, eli kato toi treeni ja minkälainen fiilis oli, että kyllä se kertoi jotain tää paikasta kyllä. Meidän kerho. Meidän kerho. Ei ole mitään syytä valittaa olosuhteita. Että tietenkin tässä normaali prosessi kauteen valmistautumisessa etenee ja näissä olosuhteissahan se on tietenkin hieno sitä jatkaa ja ollaan päässyt tuota halliolosuhteista ulos ja jatketaan sitä normaalia prosessia, mikä tässä on talvella jo käynnistetty. No toisaalta samat rutiinit jatkuu, mutta totta kai täällä täytyy ottaa olosuhteet huomioon ja huomioidaan harjoittelussa se, että ollaan nyt ulkona, eli välillä paistaa, välillä vähän tuulee, välillä saattaa tulla vähän vettäkin niskaan, mutta se on sitä jalkapalloa ulkona. Ja totta kai tähän ruohoon tutustuminen, tottuminen on taas oma prosessinsa, kuinka pallo käyttäytyy ruoholla, kuinka syötät ruoholla, kuinka palloja otetaan puolustussuuntaan kiinni, kun pallot tulee sen ruohon kautta. Ja monet tämmöiset niin kuin olosuuden jutut pitää huomioida tekemisessä. Ilmapiiri on loistava, että ei mitään, että jokainen tukee toistaan ja semmoinen niin kuin hyvin ammattimainen ote tekemiseen. Keskittyminen oleellisiin asioihin on hyvällä tasolla ja ei mitään ongelmia. Hyvä niin kuin tehdä töitä tässä porukassa. Tosi hienoa, että on tällainen mahdollisuus ollut, että ollaan päästy. Että harva joukkue Suomessa on mahdollisuus tällaiseen, niin ihan mahtavaa, että ollaan päästy tänne ja nyt täytyy ottaa koko viikossa kaikki mahdollinen irti. Tämä on tosiaan ihan loistava tämä nurmi, että ei voi hirveästi valittaa, että ihan kuin Sametilla pelaiset. Et tietysti tuollaisia jotain matalia pomppupalloja tai jotain, niin ne ei välttämättä ihan pomppaa silleen kuin mitä hallissa. Että ne tulee vähän suoremmin ja sitten syötöt tietty, mitä itse antaa, niin nekään ei lähde pomppia silleen, että ehkä saattaa jopa itsekin syöttää yhden syötön omille tai jotain. Joo, Jori on mulla aikaisemmin tosiaan tuolta nuorisomaajoukkueen ympyröistä tuttu, että ollaan vanhoja tuttuja kyllä ja muutenkin tosi hienosti joukkue ottanut vastaan ja pikkuhiljaa jätkät rupeaa ymmärtämään mun vitsejänikin, että sekin on ihan hieno homma, että siinä menee aina omaa aikansa, mutta nyt saa olla sit ihan rauhassa oma itsensä, että ei katsota enää alta lipa. Now left back position and right back will go there and play it as well. And these players, how they work together, they do a lot of opposite movements. Huippuolosuhteessa ollaan päästy pari päivää harjoittelemaan ja pois ollut virtaa ja intoa, että totta kai kun päästään ulos ja nurmikolle ja päästään pelaamaan oikeat futista. Ja leiri eka peli, laadukasta islantilaisjoukkueet vastaan, että ollaan hyvin valmistauduttu ja innolla lähdetään pelaamaan. Että kansalaiset pelit on tosi tärkeitä meille tässä meidän matkalla ja niistä oppii aina uutta ja me opitaan meidän pelaajista enemmän, joutuu vähän leiriolosuhteissa vähän reissaamisen päälle, kovaa ollaan harjoiteltu kaikissa, joutuu silti vielä pelaamaan ja
niin kuin aina meillä, niin meillä ei ole mitään tekosyitä eikä mitään sillä lailla, että me ollaan aina valmiina, kun me pelataan, ja niin on myös huomioon. Nyt alkaa joukkue pikkuhiljaa olla aika valmis sillä lailla, että tosi kiva, ja se naistii myös pelaajista, että treeneissä on kova intensiteetti, kilpailu tuo sitä, mutta se on semmoista reilua kilpailua, ja me jokainen tiedetään, että kun me joukkueena pelataan hyvin, niin me näytetään yksilöinäkin paremmilta, että tämä kaikki kollektiivin joukkueen ehdolla mennään, ja niin tämä asia, ja silloin tulee tuloskin on hyvä. Meidän kerho. Ihan nastat olosuhteet ekolle työpäiville, että suoraan leirille Espanjaan, ja innokkaalla fiiliksillä, että kausi on aika lähellä jo, niin kuin nyt alkoi olla viimeisiä hyviä hetkiä liittyä uuteen joukkueeseen, ja hyvä, että saatiin asiat pakettiin, että tämä nyt oli mulle ehdottomasti ykkösvaihtoehto Suomessa, ja hyvä, että näin kävi, että innolla odotan. No näki jo viime kaudella niin kuin ihan siis tuloksellisesti, että on hyvä juttu meneillään, mutta vielä nämä mua kiehtoi se, mitä on kuullut monet kanssapelaajilta, niin seuran sisältä kuin ulkopuoleltakin, että täällä tehdään tosi hyvin töitä, työympäristö on erittäin ammattimainen ja jokapäiväinen tekeminen laadukasta, ja se, niin kuin, se houkutti mua, mä haluan vielä ottaa askelia pelaan eteenpäin, niin ihan sen perusteella vaikutti selkeästi niin kuin mulle parhaalta vaihtoehdolta. Se on nyt 2 päivää toteutunut se odotus, ja mä toivon, että se jatkuu ja uskon, että jatkuu. Ja mä yritän myös niin kuin omalla tekemisellä tuoda tiettyjä elementtejä siihen lisää, koittaa niin kuin, en vaan sopeutua, vaan myös tarjota jotain, mitä pidemmälle mennään. On tuttu jo Hongasta ja muualtakin. Hyvin ottanut vastaan, että kaikki nyt on ollut tosi kohteliaita ja suvaitsevaisia mua kohtaan, ja mä itsekin ollut aloitteellinen ja mennyt juttelemaan, enkä vaan jäänyt hiljaa kulmaan. Helppo ollut sopeutua sosiaalisesti ja helppo myös niin kuin kentällä löytää aika hyvin yhteistä säveltä. Aika samalla tavalla tuntuu niin ajatteleva jalkapallostakin varmaan kaikkien pelaajien kanssa, niin se tietty edesauttaa ja tietty valmennuksen kanssa myös. Niin on tässä niin kuin mukavaa ollut olla ekat pari päivää. For Hatman, for all will come into the field with number 1, Robert Anus Carlson, number 5, Peter Vidarsson, number 6, Sam Houston, number 8, Emil Palsson, number 21, Budvar Budvarsson, number 23, Brynjar Asgeir Gudmundsson, number 26, Jonathan Hendricks, number 26, Sigurdsson Islis Norrason, number 14, Gudmund Thorisson, number 22, Jeremy Serbi, number 15, Aki. No, kova peli oli, niin kuin sä sanoit, että tämän takia me tultiin tänne, että me saadaan tällaisia pelejä. Ja kuitenkin ensimmäinen peli ulkona, se oli kyllä loistava aloitus. Kaksi maalia tuli melkein heti. Ja totta kai maalit muutetaan peliä, ja sen jälkeen se on niin kuin se intensite ei välttämättä ollut niin korkea toiselle puolelle. Me johdetaan 2-0. Ja sitten niin kuin, totta kai vastustaja otti vähän riskejä, ja ne pääsi vähän pelin mukaan. Mutta kyllä, jos me otetaan siinä mielessä, että tämä on ensimmäinen peli ulkona ja uusi niin kuin aloste ja kaikki, että se oli kyllä erinomainen kyllä peli. Tosi hyvä joukkue vastaan, mun on pakko sanoa, että ne piti se intensiteetti. Okei, ne oli 2-0 häviö, niin ne oli joutu niin kuin mene loppuun asti jokaisen tilanteen. Mutta taas mä sanon, mä nostan hattu jätkillä, mitä ne tekee Ropsia vastaan, että ne ei antanut periksi. Ne antoi takaisin, mitä ne sai, ja se oli kyllä se oli hyvä katto. Yeah, it was a nice win. I always like to win without conceding, so it was really nice. And that goal, it was good for me, good for team, and really nice conditions here. Really, really good to play on the grass again. And I'm really happy that we won some team that could be like our team, our opponent in Europe. Yeah. We are really thankful to the club that they bring us
here and we can play these games. Yeah. First half we played really well. We stick to the plan. Second half maybe the opposite team changed their system a little bit and we got caught out a few times. But I think the boys did brilliantly the whole game. We stick the defense worked well and first half our offense was brilliant as well. So 2-0, happy with that. Täällä ei aina aurinko paista, että välillä täällä näköjään sataakin. No joo, se on aika hyvä mun mielestä itse asiassa, että pystytään harjoittelemaan täällä loistavissa olosuhteissa, erilaisissa olosuhteissa. Että nyt täällä on aurinko paistanut pari päivää ja nyt taas vettä tulee tosi paljon. Että liukkarit ainakin liukuu pitkälle, happirikas ilma ja näin. Että mun mielestä tämä on oikein mukava tämmöinen futissää, tämmöinen vähän syksyinen Suomi. Että mä ainakin tykkään tämmöisestä. Tosi hieno homma olla täällä, että päästään hyvissä olosuhteissa harjoittelemaan. Ja tähän nyt on mennään jalkapalloehdoilla koko viikko oikeastaan. Näin me ollaan Simon kanssa. Se etukäteen ei ole puhuttu. Ja mitä me oikeastaan fyysisen valmiuksen osalta, niin eilähän oli semmoinen päivä, missä palauteltiin vähän etenkin sen ryhmän kanssa, joka pelasi pidempään. Ja siinä on normaali palauttava harjoitus, joka oli fyysinen harjoitus. Ihan samanlaisilla tietyllä tavalla rutiineilla kuin normaalistikin, vaikka ei oltaisi täällä näin. Vähän tehtiin huoltavia juttuja, liikkuvuutta ja pikkasen voimaa, lihaskestävyyttä ja sillä tavalla. Sitten on nopeusharjoituksia ollut viikon aikana. Oikeastaan huomioida yksilöllisesti, meillä on koko ajan sykemittarit päällä pojilla, niin huomioida yksilöllisesti vähän sitä, katsotaan miten kuormittuu ja kuitenkin kaksi peliä, niin halutaan olla hyviä niissä. Että se on ainakin semmoinen, mikä pitää ottaa huomioon selvästi tässä niin kuin fyysisestä näkökulmasta. Ja että on hyvä vireystila, kun lähtee pelaamaan. Ei lähdetä kuitenkaan väsyneenä, vaikka on kova jakso meneillään harjoittelussa. Ollaan vähän pakattu oheisharjoitteluvälineitä mukaan, millä voidaan sitten siihen palautumiseenkin vaikuttaa. Foam rolleria ja sitten muita vähän lihasvöitä, millä pystytään sitten vähän pumppaavaa lihastyötä tekemään tässä pelien jälkeisinä päivinä. Se on oikein tärkeä. Näin leirilläkin tietysti treenataan kaksi kertaa päivässä, että kaikki hyötyy irti tästä leiristä, niin silti pitää miettiä se palautuminen, että oli kova matsi maanantaina esimerkiksi Laaksonen Sonin juoksi melkein 12 kilometriä siinä matsissa, niin siitä ei aivan nopeasti palaudu, että se täytyy ottaa myös huomioon sitten kuitenkin näissä pelin jälkeisinä päivinä, että ei tule niin sanotusti turhia loukkaantumisia sen takia, että mennään vaan sokeasti eteenpäin futiksen ehdolla. Täytyy vähän miettiä ne harjoitteiden sisällöt senkin suhteen. Sitten hotellin puitteissa on sitten hienosti fasiliteetit tämän palautumisen suhteen, että löytyy jakutsit ja kylmäaltaat ja on kuntosalia ja sitten vielä Fuengirolan puolelta tulee noita suomalaisia hieroja opiskelijoita joka päivä tänne tekemään palauttavaa käsittelyä, että ei oikeastaan paremmin asiat voi olla tällä hetkellä täällä. No joo, kyllä täytyy sanoa, että aika paljon mekin ollaan reissattu joukkueena ja vuosien varrella on ihan niin kuin kaikki tuomaria niin ihan niin kuin ykköspaikka. Tämä palvelu aivan uskomatonta ja venyminen, joustavuus, iso joukkue meitä kuitenkin tämä lukumääräisesti, staffi mukaan lukien, aivan niin kuin huikea kokemus ja tuntuu hienolta. Ja meillä on kamaa periaatteessa vähän niin kuin pieniä naparetkejä ja mutta se on näin, olosuhteet on aina arvaamattomia. Nytkin ollaan oikeastaan oltu niin kuin helteestä rankkasateeseen. Hyvin ollaan pärjätty, jätkillä on hyvä huumori ja täällä on kuitenkin futis tärkein ja peruskamat meillä on riittänyt hyvin. Mulla on ehkä tuolla liemassa vielä jotain, mutta valtajahan on vähän sellainen, että se pitää omistaa kiinni.
On joo, tästä on semmoinen ihan niin kuin, mikä niin kuin erikseen kannattaa niin kuin mun mielestä mainita, että tämä sopimus, mikä meillä tänne oli vähän toisenlainen ja täällä ei kestänyt kun 1,5 minuuttia, kun keskusteltiin asiasta, käytiin läpi, että mikä meidän niin kuin ongelma tulee olemaan, niin sen jälkeen ei ollut ongelmaa, että ne on hoitanut. Kun mä puhuin siitä venymisestä ja palvelualttiudesta, ne näki itse se kokonaisuuden ja toimii taas. Niin kuin, meillä pestään pyykit 2 kertaa päivässä ja aivan huikea. Meidän kerho. Joo, leiristä erinomaiset fiilikset. Päästiin harjoittelemaan loistavissa olosuhteissa ja tehtiin paljon asioita ja vietettiin paljon aikaa. Ja tästä viimeisestä ottelusta, niin jälleen kerran meidän jätkät näytti luonnetta, että ei luovuteta koskaan. Että lopussa käytiin tekemään maali. Ja siksi on tärkeää, että pelataan vähän erilaisia vastustajia vastaan. Että tämä joukko antoi meille ihan uudet haasteet, mitä meillä on ehkä saatu niin kuin tällä talvikaudella vielä, että tietyllä tavalla espanjalainen pallonhallintajoukko, joka yritti pelaa väleihin ja teki meidän puolustuspelaamisen tosi hankalaksi sillä lailla, mutta ekan 4-5 jälkeen selvittiin, tokajakso oli selkeästi jo parempi ja se mikä oli hyvä, niin koko ottelu niin luotiin kuitenkin paikkoja, mutta se on vain se viimeistely siinä, mutta leirin antiin tosi positiivinen kuva ja pojat tehnyt paljon duunia, paljon myös väsyneitä jätkiä nyt ja muutama kolhukin siinä, mutta aikataulussa olla. No reissu on mennyt hyvin, erinomaisen hyvin. Yksi osa syy siihen on, että järjestelyt täällä on tosi mahtavat ja joustaa. Yleensä mitä me ollaan pyydetty, aika vähän on pyydetty, mutta jos on pyydetty, niin aina on pelannut. Esimerkiksi pyykit pojille. Tämä korostaa aina sitä, pojat on pääasia ja joukkueen pääasia. No joo, meillä on hoidettu kaikki reissujen järjestelyt. Pussi tulee sovittuna aikana. Ei mitään ongelmia. Ja jos on jotain ollut, niin aina on selvitty. Ja yksi syy, mikä on erittäin hyvä, vaikka nämä pelit on täällä vähän kauempana tai täällä Marbellassa, niin meillä on ollut oma hotelli ja oma kenttä. Se on uskomatonta, että siinä on sen tason kenttä 20 metrin päässä hotellista. Se on aivan uskomatonta sitä. Vaikea jankata sitä, mutta näin se vaan on. No, kyllä etukäteistyö pitää olla tehtynä joka asiasta. Joka pienemmistäkin asiasta. Mä oon laittanut ylös niitä, mitä väistämättä on jotain, mitä ei ole heti tullut mieleenkään. Niin. Mutta hoidetaan asia seuraavalla kertaa. Eka kerralla.
Sulla oli siinä Islantin joukkuetta vastaan, kun pelattiin, niin sillä oli sun kaima kentällä. Kerroko vähän siitä, mikä siellä oli? Pöttiä huudettiin ja kaikki katsoivat, miten ne huutaa sulle, mutta siellä olikin Bödvar Bödvarsson niminen kaveri ja hyvä pelimies olikin. Näin hänessä paljon itseäni. Kiitoksia, Pöttiä. Kiitos.